sieltä ja lähtee hyvin laukomaan. Veikkausliiga on täynnä tulevaisuuden tähtiä. Me ollaan Axel Sturbakan kanssa täällä Next Gen Studiossa tutustumassa näihin tulevaisuuden lupauksiin. Axel, Daniel Håkans, tuttu kaveri sulle Pohjanmaan poikiin. Kyllä. Daniel Håkans on siitä poikkeuksellinen yksilö, että hän on tämänhetkisen Veikkausliigan ehkä yksi parhaimmista 1v1-pelaajista. Sen takia me ollaan hänet tännekin nostettu. Mennäänkö kuuntelemaan, kun Daniel esittelee itsensä vähän paremmin? Daniel Håkans, 20 vuotta vanha, laituri ja keskikenttä. Aloitettiin pelaa Karren kanssa ja siitä lähtien mä aina halunnut tulla almattilainen jalkapalloilija. Lionel Messi. Mun isä. Nopea, kestävä, aika eksplosiivinen, hyvä kuljettaa palloa ja 1v1. Kaksinkamppailut, pääpeli ja puolustaminen. Pelaa mahdollisimman paljon ja lyödä niinku kunnon läpi Veikkausliigassa. Toivottavasti jossain ulkomailla. Unelma. Daniel, tosiaan SIK:n keskikentän dynamo nykyään. Miten viime kausi meni hänellä? Viime kauden pelasi lähinnä laiturina, mutta nyt Suomen Cupissa talvikaudella hänet siirrettiin keskikentälle. Pelasi todella mainiosti. Oli yksi varmaan Cup-kauden parhaimmista pelaajista. Tekemällä niin kuin, vähän niin kuin helpompia oikeita ratkaisuja, niin se pääsit edistämään myös peliä vähän niin kuin aikaisemmassa vaiheessa. Se näyttäisi sopivan tosi paljon Håkansille. Mä luulen, että me saataisiin aika hyvä tatsi tähän pelipaikan vaihdokseen juttelemalla Danielin valmentajan, eli Jani Honkavaaran kanssa tästä asiasta, joka on ollut taustalla luonnollisesti tässä pelipaikan vaihdoksessa. No niin, moi Hosu. Hei, kiitos paljon, kun tulit vieraaksi meidän ohjelmaa. Hei, meillä on tänään Daniel Håkans niin sanotusti työpöydällä tässä. Miten sä tolleen nopeasti, lyhyesti luonnehtisit Danielia? Kansainvälisen tason ominaisuudet, on äärimmäisen nopea, on äärimmäisen kestävä. Pelin havainnoinnissa on vielä tekemistä. Mitenköhän nämä niin kuin ominaisuudet sitten saadaan niin kuin esille uudella pelipaikalla? Joo, siis Danielin pelipaikan muutos oikeastaan lähti siitä liikkeelle, että meillä oli tarve siihen. Että meiltä puuttui keskimmäinen keskikenttäpelaaja ja Ilves-pelin alla tiistaina sanoin Danille, että voitaisiin nyt harjoituksissa kokeilla sua keskimmäisenä keskikenttäpelaajana. Ja se toimi hyvin. Se toimi hyvin siinä pelissä. Ehkä iso juttu se, mitä Dani tuo meille keskikentälle, on se, että kun hän on niin nopea ja kestävä ja toisaalta hyvä yksi vastaan yksi tilanne, että uskaltaa kääntyä, uskaltaa haastaa ja uskaltaa myös ohittaa keskikentän. Tuo semmoisen hyvän vaihtoehdon. Niin onko tästä niin kuin selkeä kehityskaari vuodessa tullut siihen, että Daniel on sulle selkeästi semmoinen niin kuin voimavara ja runkopelaaja, eikä enää nuori pelaaja, joka saattaa joskus ailahdella? Mä näkisin, että hän on jo runkopelaaja. Se muuttui melkein saman tien, kun hän pelasi Ilvestä vastaan siinä Suomen Cupin pelissä talvella, että hänestä tuli siinä runkopelaaja. Danihan varmasti muutti kotoa, kun hän siirtyi Seinäjokeen. Oliko se hänelle iso juttu, kun kuitenkin niin kuin uusi kieli ja uusi ympäristö, oliko se sujunut hyvin? Sanotaanko, että täällä Seinäjoella on aika hyvä osaaminen jo siihen, että kun on Kuortaneen urheilulukiota ja pelaajat joutuu itsenäistymään aika varhaisessa vaiheessa. Opetellaan elämään sitä ammattilaisen arkea. Oli niin kuin vaikea tietyllä tavalla ehkä oppia johtamaan itseä. Että okei, mulla on niitä kehityskohteet, että se, että mä tuun treeneihin, ja, niin, että se ei riitä, koska ne kolmekymppiset rutinoituneet veikkausliigapelaajat, nekin käynyt samoissa treeneissä, että miten saatat sitä kilpailuetua. Sulla pitää olla tiettyjä asioita, mitä sun pitää pystyä kehittämään. Hyviä kommentteja. Kiitos paljon, Honsu, hei, tästä ei inputista. Kiitos. Honsu, aika paljon jutteli samoja juttuja, mitä meillä tuossa edeltä spekuloitiin. Miten sä näet tuon niinku haastovoiman merkityksen? Onko se niinku tosi oleellista nykyfutilla? Pitäisikö sulla mieluummin pitkä potku tai miten se menee? Haastamisen tärkeys tulee siitä, että mitä enemmän joukkueet prässää, varsin keskikentällä, niin sitä tärkeämmäksi se tulee, että sä pystyt menemään ohi vastustajasta
jalalla. Ja tässä mun mielestä on se niin kuin Hawkinsin mahdollisuus lyödä niin kuin läpi ihan ulkomaillakin. Et sä oot vähän semmonen liukas semmonen nappula siinä keskellä, mistä sä et saa otetta, vaikka näyttäisi, että saat sen prässätty, mutta sieltä se vaan luikertelee läpi. Se on varmaan vähän erityyppistä haastamista kuin esimerkiksi laidalla. Se seuraava päätös on ehkä myös niin kuin eri. Et käytännössä jos pelat laidalla, niin saattaa olla niin, että sä oot yksi vastaan yksi sun pakki, laitapakkiin vastaan, ja sun tarkoitus on ajaa ohi ja keskittää, tai ajaa ohi ja tehdä jotain. Mut keskentässä on enemmän sellaista, sun pitää ehkä pystyä ajattelemaan ehkä pidemmälle seuraavaksi, mikä on sitten se niin kuin seuraava ratkaisu. Se on toki vähän erilaista kyllä. Joo, tässä Daniel on sitten kuitenkin niin kuin löytänyt paikkansa kovasta Veikkausliigan joukkueesta. Tuleeko sulla joku verrokki pelaaja mieleen, ketä sä esimerkiksi kotimaista sarjasta, joka voisi olla sama tyylinen? Niitä on tosi niin kuin vaikea löytää kyllä. Et Mosa Jagubi on sellainen niin kuin samantyyppinen, tai ei ollenkaan samantyyppinen, mutta siis osaa niin kuin myös nämä yksi vastaan yksi tilanteet tosi hyvin. Mutta hänhän on enemmän sellainen, niin kuin, ehkä puhutaan niin kuin rytmittäjästä, tai hän tykkää enemmän niin kuin hidastaa peliä, kun taas Hawkins on enemmän sellainen, joka vauhdittaa peliä. Et parhaimmillaan mä näen, että Hawkins pystyisi olemaan niin kuin vastahyökkäysjoukkueessa sellainen niin kuin vastahyökkäysten luoja. Hän on uniikki pelaaja kyllä. Jos hän jatkaa keskentällä, niin hän on Veikkausliigatasolla aika uniikki pelaaja. Kuunnellaanko hei, mitä Nure Nurmela, maajoukkueen valmentaja, ajattelee? Daniel Hawkins oli varmaan 14 vuotta, tuli tähtitarhaan. Oli oikeasti ton mittainen. Mielettömän hyvä pelimies. En voisi olla enemmän iloinen siitä, että nyt on paikka löytymässä SJK:ssa ja varmasti tulee pelaamaan niin kuin alle 21-vuotiaiden maajoukkueessa. Kun on kasvanut, tullut voimaa, kroppaa, hän on myös aika terävä siinä, että niin kuin sillai monipuolinen pelaaja. Et jos mä ajattelen Danielia, niin hän voisi olla meidän tulevaisuuden Robin Lud, joka taisi täyttää nyt 28 vuotta. Pystyy kuljettamaan palloa, molempiin on jalkainen, pystyy antaa läpisyöttöä, että niin kuin ehkä hänen tyylinen pelaaja. Olisi itse henkilökohtaisesti tosi pettynyt, jos Daniel Hawkins joku päivä olisi Huuhkajissa. Melkoisia ylisanoja lateli Nurmela. Kenties eniten kaikista näistä meidän Next Gen pelaajista. Oli tuttu, Daniel oli hänelle tuttu pelaaja, heitti Robin Loodin. Tuleeko joku muu mieleen? Enemmän kallistuisin siihen Glenn Kamaraan jotenkin. Mulla sama, molemmilla kuitenkin se niinku poikkeuksellinen niinku tämmönen, kylmyys paineen alla. Ja toki niinku tosi erilaisia pelaajia. Et Kamarahan on aina ollut puolustava keskenttäpelaaja ja Hawkins sille se hyökkääminen on ehkä luonnollisempaa. Miten sä näet niinku Danielin seuraavat stepit uralla? Niin, se on vähän... Tietyllä tavalla hän on, niin kuin ollaan puhuttu, niin aika uniikki pelaaja. Et käytännössähän se olisi varmasti niin kuin luonnollista, että hän myöskin siirtyisi sellaiseen ympäristöön, missä hän voisi pelata sellaista peliä, mikä sopii hänelle. Jos katsotaan vaikka 5 vuoden päästä, niin Saksa voisi olla yksi mahdollisuus. Ja hän on ilmeisesti aika fyysisesti myös niin kuin kestävä, siis, että hän on kova juoksemaan. Niin. Siellä mä tiedän ainakin, että pitää olla sillä tavalla... Niin kuin aerobinen kunto. Mulla tulee joku Ajax tai joku tällainen, mä näen jotain sellaista, niin kuin semmoista luikertelevaa, tiedäksä, teknisesti taitavaa, ei hirveän isoa pelaajaa tulee siellä Hollannin liigassa. Ja ne vähän niin kuin siellä ikään kuin kasvaa sellaisiksi niin kuin fyysisiksi miespelaajiksi, jotka sit voi pelata jossain isoissa liigoissa, Mallia, Bundesliga. Valioliiga. Jotenkin mulla tulee sellainen taatsi, että Hollantiin tosta. Joo, mä luulen, että molemmat on sellaisia hyviä vaihtoehtoja tietyllä tavalla, että jos näin on käynyt, niin sit mä luulen, että meillä on niin kuin Suomen Huuhkajissa on todella hyvä pelaaja kyllä. Toivotaan näin. Mä oon innoissani. Musta on tosi siisti nähdä, miten Daniel tossa vielä jatkaa Veikkausliigassa ja kikkailee itsensä kenties sinne ulkomaille asti. Muistakaa seurata Veikkausliigaa ja sen lupaavia tähtiä.